Tervetuloa Siipen ja Vähäkyrön välisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Eli tänään pelattiin ykköspesiksen välieräottelu, se ensimmäinen kierros. Ja kotijoukkue Siipe otti voiton jaksoin 2-0, jaksolukemat 2-0 ja 3-2. Ja meillä on paikalla täällä kotijoukkueen pelijohtaja Perttu Westersund sekä ykköspalkittu Eino Puustinen ja Vähäkyrön pelijohtaja O.P. Sinkkonen sekä ykköspalkittu Mika Joensuu. Ja aloitetaan Mika Joensuun kanssa kommentit tämän päivän pelistä. Joo, olihan se meiltä ihan sellainen tiukka hyvä esitys. Ensimmäisellä jaksolla nyt ei todellisuudessa nyt varmaan niin kuin jakson voitosta mihin näin kohtaa tapeltu, että vaikka se nyt tiukka olikin, mutta ei tarvitse saada miestä kolmoselle kertaakaan. Toisella jaksolla rupesi vähän sisäpeli aukeamaan ja kaveri sai siihen lukkari hyvällä lyönnillä. Kolme ja sitten me siinä ruvettiin pikkuhiljaa kirimään ja jännäksi se meni tuossa lopussa, että harmittava takaeteneminen siellä tuli, että olisi saatu peli 3-3 ja tiedä sitten mitä olisi tapahtunut. Mukava oli pelata. Niin, teitä tuossa kauden aikana tunnettiin erityisen kovana lyöntijoukkueena ja sitten taas ulkopelissä oli toisinaan vaikeuksia, mutta tänään taisi mennä vähän toisinpäin. Löytyykö sille syytä? Joo, näin siinä tänään kävi. En mä nyt keksi siihen. Tänään vähän joka jätkä otti itseänsä niskasta kiinni ja ei tullut niitä huolimattomuusvirheitä niin. Näkyy se ehkä se, että on päässyt tähän playoffeihin ja tuonne niin sanottu tärkein peli, niin kyllä kaikki sitten keskittyy vähän ehkä paremmin. Sisäpeli oli nyt vaan tänään vähän huonoa meiltä. Ja kaverin ulkopeli toki hyvä, että siitä tietysti. Otetaan seuraavaksi kommentit sitten kotijoukkueen ykköspalkitulta Eino Puustiselta. Miten oma peli ja miten joukkueen peli tänään? No tänään pelattiin ulkona hyvin. Eka jakson varsinkin oli se hyvä ulkopeli, että etukenttä teki siitä vissiin kaikista paloista, mitä siihen lyöntiin, niin palot. Tai siis niin kuin palot ja sisällähän tuon ei oikein lähtenyt missään vaiheessa, mutta tästä on lähdetään parantamaan. Eiköhän sinne lähde kulkenut. Tuntuko, että oliko tänään joukkueessa sitten jonkunlaista hermopainetta tai muuta, kun nyt playereita pelataan? No en mä usko, että siinä sen kummemmin oli mitään painetta, että ei se vaan aina lähe. Kyllä kaikki varmasti keskitty tuohon peliin hyvin ja oli parhaimmilla, että en mä usko, että tuo niin jännittelyn piikki meni. Että. Jos jatketaan sitten O.P. Sinkkosen kanssa, niin miten pelijohtajan paikalla näit tämä ottelu? No kyllä meillä oli nihkiä tuo sisäpeli, mutta ulkopeli oli niin sellaista, mitä lähdettiin hakemaan ja se oli, antoi meille avaimet tänään kyllä niin jaksovoittoa ja vaikka koko pelinkin voittoa, mutta tuo loppu vähän tuossa harmittaa, että lyödään pallo väliin, ei saada juoksua ja sitten tuossa merkattu lyöntiä ei saada silläkään juoksua, että tulee tyhmä takaeteneminen kahden pallon tilanteessa, niin kyllähän se niinku syö isossa kuvassa sillä lailla, että kyllähän nyt pistää väkisinkin harvittamaan. Jos ei niinku, jos tähän peliin on joku tyytyväinen, niin sitten mun mielestä väärässä paikassa, että kyllähän niinku meidän pitää päästä tästä eteenpäin ja kellistää kaveri sitten lauantaina. Niin, minkälaisia ajatuksia on toki tästä pelistä vielä suhteellisen vähän aikaa, mutta lauantaina sitten kotikentällä totta kai teillä voitto haussa, niin löytyykö tästä pelistä sellaisia aseita, että no kyllä, me pidetään tuo hyvä ulkopeli ja sitten me otetaan kova hurmos kotiyleisöstä ja toivotaan paljon väkiä paikan päälle ja sitten me lyödään muutaman kerran pallon väliin ja jopa yksi lapeli, niin siinä ne on ne avoimet. Siipe lähti tänään hyökkäämään aika lujaa teidän etukenttää vastaan noissa vaihtotilanteissa. Otetaanko se millä tavalla sitten lauantaina huomioon? No ei, mun mielestä etukenttä teki tänään aika hyvin paloja, että kyllä jos niinku Aitamäki taisi tehdä 3 vai 4 paloa pienestä ja Lassila taisi tehdä pari, niin kyllähän niin etukenttä on silloin väkisinkin hyvin pelannut, että jos on paljon tehty etukenttä paloja. Siihen pitää olla aivan niin kuin, ja kyllähän kolmostilanteet 14-8 ja meillä kumminkin nuo kolmostilanteet tuli vasta toiselle jaksolle, että kyllähän niin kuin kolmostilanteet on saanut pidettyä tiukkana koko ajan. Entä sitten Perttu Westersund, miten näit peli? No joo, toki tuossa mitä on jo vähän sanottukin, mutta hyvä ulkopeli oli niinku selkäranka tänään, että sisäpelissä pikkusen sorruttiin vähän semmoisiin heikkoihin suorituksiin ja sitten tuli semmoisia uunolupaloja sinne pikkusen liikaa, niin sitten ei saatu käytännössä sinne takaa se
oikein minkäännäköistä jatkumaa, vaan koko ajan jouttiin lyömään sitten kahdella palolla siihen. Ja toki sitten mitä yritettiin hyökätä, niin ei siinä ihan hirveästikään onnistuttu. Että toki kaveri teki myös sitten ulkona muutamia ihan hyviä suorituksiakin siinä. Mutta sisäpeliä pitää sitten lauantaille terästää ja väliin ei varmastikaan kotikentällä niin jää kahteen lyötyä, että pitää pystyä myös itse tekemään. Ja missä näet sen syyn, se suurimman syyn, että kun tosiaan kauden kaksi aikaisempaa peliä näiden joukkueiden välillä, niin tuli yli 20 juoksua per matsi ja tänään jäätiin sitten 7 yhteensä, niin mistä näin iso muutos? Playerit on tunnetusti niukka juoksuja, tarkkoja, tiukkoja ottelut. Ja oliko se siipen rutiini tänään, mikä sitten käänsi tämän tiukan ottelun, että saitte ne, just ne pinnat sieltä enemmän kuin vastustaja tehtyä? No, oli siinä ehkä varmasti osittain vähän sitäkin, mutta Kimmolla hyvä lyönti toiselle jaksolle, niin toki helpotti sitä hommaa huomattavasti, mutta ei nyt toisella jaksolla saatu sitten kyllä muuten hirveästi mitään siinä sisällä aikaiseksi. Vähän niin kuin laskeskeltiin, tai tuntuu vain, että puolusteltiin vain sitä johtoa siinä ja toki se nyt kesti. Tulisiko media-edustajilta kysymyksiä? Ole hyvä. No, vaihteeksi nyt sinne Vähäkyrön pelijohtajan suuntaan, niin yhden pelaajan vajalla läksitte tänne ja teillä ei saa enää peliä varmaan Keskikoukkari ja Anttila, niin mitenkäs teidän motivaatiot on toiseen nousukierrokselle? Ihanko te oikeasti vielä yritetään? No, minkä sitä edettä tuon urheilua tehtävä, jos ei tätä tosissaan ole mennyt. Niin, mutta että vajalla tulette tänne pelaamaan. Mun mielestä me näytetään aika kovalta, jos me tullaan niin paikan päälle vajalla ja kummin noin tiukka peli, ettei hyvä tehtävä. Niin, en sillä sano niin. Ihan hatun nosta kyllä siitä. Että, eihän se sitä katsoa, että onko tuolla 11 vai 12 miestä, että jos voitosta lähdetään tappelemaan. Yleensä se on helpompaa ehkä vielä. No, en mä nyt sitä tiedä. No ehkä se ei teille ole. Me tullaan, ketä meillä on jo sillä. Tuleeko muita kysymyksiä, Mirja? No, mitenkä Perttu, jäikö tästä nyt mitään huolenaihdetta tuosta sisäpelistä vai ajatteletko, että tämä ulkopeli riittää, kun se on noin hyvää sitten? No, toki kyllä nyt sisäpelinkin pitää parantua, mutta katsotaan tuossa. Katsotaan tämä peli rauhassa ja mietitään sitten vähän lääkkeitä ja toki se, että nostetaan pikkusen sitä suorittamisprofiilia sille. Eikö se siitä lähde aukeamaan. Niin, Simo oli nyt ilmeisesti kipeä ja tulee yleksikössä, että sekin yleksikkönä sekin vähän ehkä vaikutti. No, saattoi se ollut kissan eläntä jotakin. Ja ei paljastu. No ei se huvikseen siellä yleksikkönä. Sano mulle, että niin pahasti tuossa reennessä, niin lähtöltä koiran ja syvälle. Avaamme teille tietysti ihan mettä. Joo, ei loppukaudeksi ole näin tulossa. Jos ei muuta kysyttävää, niin kiitoksia pelaajat, kiitos pelijohtajat ja kiitoksia tuomarit. Kiitos. Vähäkyrössä jatketaan. Vähäkyrössä.